Olen Mikko Leppänen, luotettavuusteknikko Konecranesilta. Olin kuullut, että sähkömiehillä olisi hyvin töitä. Siitä syystä hain ammattikouluun. Ammattikoulun jälkeen tulin Konecranesille töihin. Töiden ohessa opiskelin kone- ja metallialan tutkinnon, koska tiesin, että se tukee työtäni tosi hyvin. Ensimmäinen työtehtäväni Konecranesilla oli kokoonpanoasentajana nostinten kokoonpanolinjalla. Sen jälkeen siirryin huoltoteknikoksi Konecranes-serviselle. Ja sieltä nykyiseen työtehtävääni Konecranes Global Oy:lle luotettavuusteknikoksi. Minun yksikköni tehtävä on tehdä erilaisia komponenttitestauksia nostolaitteille ja nostimille. Minun tehtäväni on valvoa, että testit menevät ajoissa ja sujuvasti läpi. Työni vaatii rauhallisuutta sekä käden ja ammattitaitoja. Tärkeintä työssäni on vaihtelevaisuus ja sekä hyvä henki työporukassa. Minua motivoi vaihtelevat työtehtävät sekä mukava työilmapiiri. Konecranesilla on hyvä työskennellä, koska työnantaja on vakaa, työkierto on hyvä sekä on hyvä henki.